50. Oikea täys 5. Oikea täys -3. Vasen loiva lopussa yli. Saaks ääntä vähän lisää? 100. Hyppy oikea laita 170. Oikea täys miinus ja lyhyt vasen 2. Oikea helppo. 4. Nyppy täys 140. Vasen täys 8. Lyhyt oikea 5. Nyppy vasen laita 1, lyhyt oikea ja vasen helppo. Ja pikku nyppy 3. Vasen helppo pidä 2. Lyhyt oikea eri paali. 120. Oikea loiva äläpaali. 2. Lyhyt vasen loiva ahda. 180. Vasen täys yli keventää. 110. Lyhyt oikea eri yli. Paali keventää. Ja vasen helppo. Ja pitkä oikea täys. 5. Vasen loiva. Jatkuu pikkunyppy 2 plus. 250. Oikein nopea ylös. Maali. 300. Pikkunyppy täys ja nyppy täys. 160. Oikein plus pyöreä. 200. Lyhyt vasen eri paali. Heti oikein bluesristeys asfaltille. 8. Oikein helppo. Lopussa yli 3. Vasen eri loiva alku. Ja oikein loiva. 8. Nyppy vasen laita 3. Pitkä oikein kooristeys ylös. 6. Lyhyt oikein helppo. 6. Vasen K. Ja oikein loiva yli. 120. Pitkä vasen helppo. 2. Oikein helppo. 9. Vasen N. 9. Vasen helppo. 110. Nyppy täys 7. Pitkä oikea täys. Kirraa helppo. 2. Pitkä vasen helppo. Kirraa eri. 5. Nyppy oikea loiva notku kivialusta. Nyppy oikea laita. Vasen N. Paali. 110. Vasen helppo yli keventää. Jatkuu lyhyt vasen yli pidä. Ja oikea N. Ja vasen täys. 5. Oikea ja vasen täys miinus. Ja lyhyt oikea yli 3. Lyhyt vasen N tuppuu. 3. Oikea täys jatkuu 4. Pitkä oikea K kirraa. 2. Vasen K. 4. Vasen helppo yli 110. Nyppy täys 8. Vasen täys 8.